täällä on alavalot. Se tarkoittaa sitä, että mulla on tossa valot. Tää on täynnä valoja sen takia, että näette, mulla on kasvot hyvin. Ja mä en näe teitä yhtään. Mä en näe vittu ketään. Mä näen pelkän mustan semmoisen aukon ja jotain. Kyllä mä kuulen, että tossa nyt on vissiin joku. Eli jos mä viisaan näin, niin mä en viisaa sua. Siis sä oot vaan joku. Siellä, hyvä loistavaa. Mut sit mä voin tehdä näin, niin sit mä näen eteen. Kato! Hei! Mahtavaa, loistavaa. Herra on lähtenyt kravatilla liikenteeseen, jumalautaa. Siinä on itsetunto kohdillaan, tiiäks? Kun lähtee stand-upia silleen, onks tää liikaa? Ei, onhan, saatana. Ja siis oikeesti tästä tulee hieno. Sen huomaa, se on niin helppoa oikeastaan, että no ensinnäkin otetaan 3 hyvää esiintyjää. Ja sitten kun on verhon takana ja jännittää ihan saatanasti, niin kuulee kuinka yleisö kuplii. Siis se on oikeesti, se on ihan termi. Yleisö kuplii. Silloin tietää, että tulee hyvä ilta. Ja te kuplitte. Ja pointti on nyt se, että tää on stand-upia, me tehdään tää yhdessä. Tässä ei oo nyt, vaikka mä en näekään tätä, niin tässä ei ole mitään seinää välissä, ei mitään lasia välissä, vaan me tehdään tää yhdessä. Kuka on ensimmäistä kertaa kattoo stand-upia, mun pitää peittää kaikki valot. Loistavaa, vitun hieno, sä oikein nousit seisomaan. Todellakin on ekaa kertaa, koska kaikki on kattonut ennen stand-upia silleen, mene alas! Mene alas, saakana! Mikä on rouvan nimi? Jaana, sä voit oikeesti tästä eteenpäin, sä voit istua vaan siellä ja ihan rennosti vaan, Jaanan mies on siellä ja Jaanan mies hyvä loistava antoi sulle, minkä sä annoit, henkivakuutuksen. Mikä se on? Vittu, mikä perhe teillä on? Kaikki pitää nousta koko ajan. Mikä tää porukka on silleen? Kyllä, meillä on kotona semmonen, äiti haluaisi mehua. Teillä on rennon tuntunen perhe. Vai ootteko te joku työpaikka siellä? Ollaan. Ihan jostain muuta joku uusi ollaan. Vittu, iso työ, kaikki on jostain. Tai sit se on vaan iso perhe Pohjois-Pohjanmaalta. Mitä? Valtioneuvosto. No niin, tollastako siellä on? Heti joku, mitä? Huomiota mulla! Tästä tulee hieno ilta sen takia, koska täällä on 3 hyvää stand-up-koomikkoa. Näin mä uskallan, että tästä tulee hyvä ilta. Mä oon Niko Kivelä, tää isäntä, otan aplodit itselleni nyt. Meillä esiintyy tänään myös Ilari Johansson! Ja Isma-Veikko! Ja mulla on tällä hetkellä elämässä semmoinen tilanne, että mun on helppo tulla lavalle. Minkä takia näin? Tää on paras paikka mun olla. Mä en viihdy missään muualla nykyään. Tää on totta. Mä tiedän, että tästä on vaikea nyt repiä huumoria, mutta mulla on kaikki päin vittua. Siis, mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että mulla on kaikki. Mä tarkoitan siis materiaalisesti, siis jos materiaalia jotenkin ajatella, niin mulla on kaikki. Mulla on kaunis vaimo, mulla on 3-vuotias poika, parhaassa iässä poika ja siis mulla on ihan kaikki. Ja jos sä otat Hopihoolin kuvasto ja avaat sen, niin mulla on vittu ne. Niin kuin mulla on just se auto, mitä sä katsot parkkipaikalla, että toi on hieno, mulla todennäköisesti on se. Eli mulla on kaikki, mutta sit mä yhtäkkiä heräsin, pari kuukautta sitten, avasin silmät ja tajusin, että mulla ei ole vittu mitään. Ja tää on erittäin hyvä lähtökohta tehdä stand-up-komikkaa, koska mua vituttaa kaikki. Mua vituttaa aika moni asia. Ja sen takia mun on hyvä olla täällä. Sen takia on hyvä, että sulla on kravatti. Koska nyt me niinku vaikutetaan toisiimme. Sä annoit mulle hyvän hetken, sä annoit mulle hyvän aloituksen, ole hyvä siitä ja kiitos mulle. Ja mikä sun nimi on? Vellu. Totta kai se on Vellu. Koska se ei voisi olla Timo. Niinku ei Timo laita kravattia valkoista paitaa stand-up. Niinku, vaan niinku Vellu. Onko sulla minkä kokoinen kylpä sulla on? Anteeksi, jos se on vaan kysymys, jos te mietit, että sanotaan pahaa, niin se on teidän päässänne. Joo. Nyt ihana täällä takana joku roosli. Joku miettii silleen, voiko noin sanoa? Totta kai voi, jos meillä on valot ja mikrofoni. Mä voin sanoa, mitä mä haluan. Ja ei mitään hätää. Mä kerron täällä omasta elämästäni ja mä tulen olemaan erittäin rehellinen tänään. Sen mä lupaan. Ja jos jollekin tulee semmoinen, että voi Herra Jumala, ei mitään hätää. Se on minä, et sinä. Se on ihana, kun joskus joku rouva toiselle voi, mutta älä nyt kerro tuommoista. Ei se sulta ole pois. Joten ota rennosti vaan siellä. Ja voit päästä siitä laukusta rouva irti siellä takana raitapaitainen. Koska mä oon tehnyt yli 1500 kertaa ja mä en ole ikinä nähnyt, että joku varastaisi laukun kesken keikkaa.
vittu outo tilanne, kun joku tulee. Sitten lähti vielä väärään suuntaan. Huono roisto. Menee tonne silleen, ei kun vittu ei tää. Joo, pidä vaan, jos se tuo turvaa, pidä vaan kiinni siitä. Joo, mut neiti, sulla on minihameni, laita haarat noin. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän, että se on kylmää, että ihan oma valinta, että haluaa pitää tommoista turkkia tuolla, mut siis... En mä rupee tuomitsemaan sua. Siis totta kai, jos sä haluat pitää tommoista, niin... Jos 70-luku on sulle niinku se juttu, niin sä pidät tollasta, että... Vähän haastetta. Seuraavan kerran, kun sä avaat haaran, niin kuuluu se... Kaveri sanoo, mikä se oli? Lepakko. Se oli lepakko luola. Kravattimies voi mennä sitä tutkimaan yöllä sen. Älä lyö sitä. Silleen. Mitä jätkä täällä? Ei vaan, tää 10 päivän takaa se ulos! Seuraa mua, mä käydään sivassa. Sitten mennään tutkimaan toinen. Siellä ei saa sitten sytyttää soihtua. Voi kauheeta. Nimenomaan. Mieti, kun se näkyy sussa näin vaan. Koko toi tapahtuma. Palava lepakko tästä. No niin. Tästä tietää, ei tarvitse, mulla on niin vähän aikaa, kun tää on vähän venähtä tää alkuun. Ei mitään aploita mulle enää tänään. No jos on ihan pahoa, niin sitten voi